Kognitiivinen päätöksenteko on jotain sellaista tunneälyä, joka auttaa meitä varsinkin monimutkaisissa asioissa myöskin parempaa päätöksentekoa. Ja sitten on niitä, jotka sanoo, että tämä on vähän harhaa, että intuitio toimii ainoastaan silloin, että meillä on niin, niin voimakas kokemus, että me tiedetään nopeasti meidän oma niin kuin se järkipuolen ajattelu, että siinä perässä se tuottaa sen oikein. Mutta sellainen ajattelu, että intuitio oikeasti aina tai useimmiten tuottaisi paremmin, niin se voi olla harhaa. Mutta tämä on nyt toinen. Meillä on kuitenkin tilanteen, missä ainakin tuntuu, että tunteet myös ei ainoastaan mahdollista sitä päätöstä, vaan myöskin parantaa sen päätöksenteon laatua. Voidaan miettiä vaikka myöhemmin esimerkkejä, mitä sitten voisi olla. Ja sitten, että tunteissa on aina myöskin tällaisia kognitiivisia tiedollisia elementtejä, ettei ne ole ihan erillisiä niistä sen niin kuin järjen puolesta. Eli me tarvitaan ensinnäkin, niin kun voidaan ruveta puhumaan mistäkään Venäjän ulkopolitiikasta ja tunteista, niin jonkinlainen uusi näkemys tunteista. Sellainen, joka ei ole tuota rationaalisella vastakkaista eikä mitenkään negatiivista, ei pelkästään yksilöllistä, vaikka meillä onkin niin kuin paljon helpompi puhua Putinista ja tunteista, mutta kyllä meidän täytyy ajatella, että se on myöskin voi olla kollektiivinen ilmiö, joka ei vaan ole niin kuin yhden ihmisen pään sisällä, vaan paljon myöskin tällaisia kollektiivisia jaettuja tunteita. Saisin kysyä, tunteet emotionaalisena olotilana vai tiedon puutteena? Kyllä se on emotionaalinen olotilana. Ei ole se mutu. Ei ole mutu. Tässä on tietysti niin kuin, meillä on Suomessa tämä sana tunteen, mutta sitten varmaan muilla kielillä, niin siinä on enemmän valinnanvaraista oikeastaan, mitä aina kulloinkin halutaan tarkoittaa. Mutta emotions on ehkä se, millä yleisemmin puhutaan. Ennen puhuttiin passions, en tiedä, käytyy suomeen enää intohimo, mutta tämä on vähän pidepäätynyt. Se kertoo vaan siitä, että ne on aina ollut niin kuin mukana. Sitten on tietysti... Mikä se affektiivisuuden käsite? No affektit on myös sitten, ja sitten on feelings vielä, mikä on aika yleisempi. Ja sitten on niin kuin nämä moodit ja kaikki muut vastaavat. Siinä on hirveän iso se tapa tai mahdollisuus niin kuin jotenkin viitata ja sitten tehdä erotteluja. Mutta se ei ole nyt tässä yhteydessä niin olemassa. Ja sitten se, että kun ajatellaan useimmiten, että se ihan se paradigmaattinen tällainen ajattelu, että mikä on tunno, se, että nyt meni hermo ja nyt tekee jotain sellaista nopeasti, niin kyllä ne on myöskin pitkäkestoisia toiminnan perusteita. Puhutaan ihmiset, jotka on pitkävihaisia ja saattaa niin kuin, pelkästään siinä hetkessä vaan sitten muistaa myöhemmin. Tai en tiedä, onko sellaiset, jotka on myöskin jotain pitkää iloisia. Optimisteja. Niin. Ja että yksi syy, miksi näitä tunteita ei ole tutkittu, on se, että niitä ei voi oikein tutkia, että me ei päästä sinne ihmisen päähän sisälle. Mutta tämäkin on vähän tämä vanhakantainen, ja se muistuttaa sitä ajattelutapaa, että jos on hukannut avaimet, niin me näyttämään niitä sinne katulampoille, eikä sinne mihin on hukannut, kun siellä on enemmän valoa. Eli kyllä myös me ajatellaan, että tunteella on jotain merkitystä, että me jotenkin yrittää sitten tutkia, miten niitä sitten voidaan saada selville, niin kyllä me nyt ihan normaali elämässäkin niin voidaan päätellä ihmisten niin kuin tuottamista teksteistä, sanoista ja niitä tunteita ja toiminnasta, että jaha, ja selitetään näin, ja se tuntuu ihan pätevältä ja luonnolliselta, että tehdään näin. Tosin mehän kaikki tiedetään, kuinka vaikeaa sitten myös tekstiviesteistä on tulkita tunteita. Sen takia meillä on ne hymiöt, että varmistetaan, että yksi sellainen psykologinen testi, minkä olisi vähäkään sitten luin, että oli joku ihmiset oli koehenkilöt pantu sellainen stressaavaan johonkin tehtävään ja sitten nuoret ja sitten ne sai sen jälkeen sitten kommunikoida äitinsä kanssa. Ja äiti on tuttu ja turvallinen vähentää sitä stressiä ja sitten oli yksi ryhmä tietysti, joka ei saanut sitten kommunikoida äitinsä kanssa, mutta nämä kolme muuta ryhmää oli sitten niin, että ne saa lähettää tekstiviestiä ja saa jutella puhelimessa, että oli kolmas ryhmä, joka sitten tapasi sen äitinsä ja sitten mitattiin, että miten tämä stressihormonitila oli sitten laskenut, niin vaan näillä kahdella jälkimmäisellä, jotka sai puhelimessa puhua ja ne, jotka näki äitinsä, niin oli laskenut, että se tekstiviestittely ei ollut sitten auttanut. Siinä vähän sanottiin, että tämä on vähän tämä alustava tutkimustulos, mutta sinänsä ihan mielenkiintoista, puhuttiin näistä kommunikaatiovälistä aikaisemmin, tämä tuli mieleen tässä kyllä. No me täytyy yksi loikkaa pari tällaista saksalaista raskassarjalaista tuoda esiin, että puhutaan. Että mitä me sitten puhutaan, että mehän päätellään, että sanotaan, että ei selitä tunteella, niin jollain me selitään sitä ihmiskäyttöä. Silloin me selittää se sillä instrumentaalisella logiikalla, että tavoitellaan sitä omaa etua. Ja meillä on sitten muitakin tapoja yrittää se, että mikä sitten on se päätösten malli. Ja nämä neljä ensimmäistä tulee, tämä ylempi on Max Weber. Ei ole, tässä on Karl-Maria Weber, jota kuultiin eilen. Instrumentaalinen rationaalisuus, mikä on seuraamusten logiikka, eli mietitään niitä, että mihin tämä johtaa, ja on just se shakin pelaaja, jaha,
jos siirrän tätä nappulaa tänne, niin auttaako se minua vai eikö se ole. Normatiivinen rationaalismi, mistä puhutaan aika usein yhteiskunnassa muutenkin sopivuuden logiikkana. Ne on sitten, mikä on niin kuin säännönmukaista tai hyvä tehdä. Ja siinä ei niin kuin ajatella sitä, että mihin tämä johtaa, vaan mitä tässä tilanteessa on sopivaa tehdä, että mikä on sopivaa vaatteet laittaa tänne päälle. Me se miettii, että mihin se sitten johtaa, se jotain vaan, että mikä on se normi, minkä mukaan toimii. Affektiivinen rationaalismi sitten tämä tunteiden logiikka, eli toimitaan sen mukaan, miltä nyt tuntuu ja mihin tunteet ohjaa sitten toimintaa. Ja sitten Weberin tässä hyvin klassisessa perinteessä taksonomiassa oli sitten vielä tämä traditionaalinen rationaalisuus, tapojen logiikka, toimintaan tiettyjen tapojen mukaan. Joku voi tietysti kysyä, mikä ero sillä on tuohon normatiivista, eikö tavatkin ole tiettyjä normeja, mutta siinä on, jos halutaan ajatella, niin ehkä sellainen ero, että tuossa normatiivisessa logiikassa niin mietitään, mikä on sopivaa ja mikä ei. Että kun mennään tapojen mukaan, niin silloin vaan toimitaan, eli se on paljon automatisoidumpaa kuin tällainen ajattelu, että valittaisiin edes minkään vaihtoehtojen välillä. No Habermas on sitten tuonut tähän mukaan tämän kommunikatiivisen rationaalisen toimintaan sen mukaan, miten yhteisesti sovitaan, mitä on parasta toimia. Ja se on ehkä vielä oma tasonsa. Kaikki näitä on käytetty jollakin tavalla selittämään ihmisten toimintaa yhteiskunnassa ja myöskin politiikassa, myöskin ulkopolitiikassa, valtion välisissäkin suhteissa. Mutta ehkä kaikkein vähiten niin toistaiseksi on tätä tunteiden ja tapojen logiikkaa käytetty, mutta siinä on nyt jonkin verran muitakin liikkeellä kuin minä. Aina kun kuvittelen, että keksin joku hieno asia, jos huomataan asiaa muitakin, kun pyörii siinä samassa asiassa. No sitten, miten sitten tämä Putin ja hänen tunteensa, palataan siihen kyyneleeseen. Niin hän on itse sanonut, että tunteiden ilmaisena on hänelle vaikea. Että hän tuli presidentiksi, muistatte ehkä ensimmäisen kerran siis 2000-luvun alussa, niin tämä sukellusvene Kurskuppos tuolla jäämerellä. Ja hän ei osannut siihen, hän ei tullut paikalle, hän ei osannut oikein reagoida eikä julkisuuteen, ja hän sanoi, että se oli niin vaikeaa, että hän ei osannut ilmaista tunteita, ja hän olisi pitänyt hän vähän niin kuin sinä, ehkä anteeksi pyytelemään sävyy sitten ja vetosi sitten, kun lapsena oli niin vaikeaa jotain muuta, että ihan mutta ja kokeiden tausta ja muut piti tunteita. Mutta ja sillä tavalla ajatellaan hyvin yleisesti Putinista, ja Putinin kuitenkin liitetään joitakin tunteita, ylpeys, kansallisylpeys ja sitten tällainen tiettylainen vihaisuus. Kun tuossa mä en tiedä, mitä tämä kuva on, onko teidän mielestä Putin siinä vihainen? Niin, tämä mennään siihen, että mikä on vaikeaa tutkia tunteita ylipäätään kasveilmeistä, sellaistakin tutkimusta täällä Tampereella on tiennyt. Kuvateksti oli, että Putin on pitkästynyt, mutta mä en löytänyt vihaisempaakaan kuvaa, niin mä ajattelin, että otetaan nyt toi. Mutta kun Putin, nyt se taitaa olla kylläkin, että kun Time-lehti valitsee, niin se ei tänään aina vuoden mies, vaan se taitaa olla vuoden henkilö tai joku muu, mutta siitä on noin 10 vuotta, ei sitäkään, niin Putin valittiin 2000-luvun lopulla, 2007-luvun, niin vuoden henkilöksi, niin silloin siinä perusteluissa niin sanottiin, että hän on angry man, että hän on sellainen vihainen ihminen. Ja se oli niinku yksi tämän palkinnon perusteista, mutta kuitenkin kuvaus hänestä. Siinä mielessä tällainen vihaisuus liitetään usein Putiniin ja ei kuitenkaan pelkoa, ei harvemmin liitetä, ei tällaista empatiaa, ei iloa, ei surua, että tämä tuli just tämä kyynä. Ehkä siitä puhuttiin sen takia niin paljon erilaisissa kolumneissa, kun aikaisemmin oltu nähty Putinia, että ennemmin hän on sitten siellä tiikerin kanssa tai jotain muuta kuin itkeskelemästä ilosta tai surusta, mikä sitten tuota. Ja välillä tosiaan Putin on tällaisia vihaisia purkauksia, ennen kaikkea kun ihan julkisuudessakin lehdistötilaisuudessa, varsinkin jos puhutaan terrorismista, ennen kaikkea Tšetšeniasta on tullut oikein sellaisia niin kuin näkyviä kohtauksia. Ja näitä oli Wikileaksien yhteydessä myöskin yksi näistä niin kuin diplomaattisähköistä julkistettiin kuvaus Putinista, että aina kun ruvetaan puhumaan terrorismista ja näistä kaukaisia Tšetšenian terrorismista ja Tšetšeneistä, niin hänelle tulee hän tappajan katse ja koko olemus muuttuu ja tällainen kuvaus. Että ehkä siellä on jotakin tausta, jos vuodettu kuvaukseen, sitten on myöskin uskominen. No, ajatellaan, että Putin on usein vihainen ja eri yhteyksissä. Niin vaikuttaako se sitten päätöksentekoon? Onko se niin, että se on pikemminkin vaan kuvaus siitä, mitä on vähän samanlainen kuvaus kuin minkälaisia vaatteita Putinilla on päällä. Me ei silti uskota, että ne vaatteet, mitä Putinilla on päällä, niin vaikuttaa sinne päätöksentekoon.
uskotaanko me, että hänen tunteet jotenkin vaikuttaa sitten päätöksentekijään? No silloin voidaan kysymään, että mitä tällainen suuttumus, jos Putin on usein vihainen, niin mitä se sitten on? Meidän täytyy miettiä varsinkin suomen kielessä, että suuttumus niin ei ole sama kuin viha, niin kuin vihaisuus. Se on aika pieni viha, oma vihainen. Mutta ennemminkin siinä on nyt iso ero. Saatana niin, että tällainen suuttumus, vihaisuus on tällainen ennemminkin konstruktiivinen kuin tällainen destruktiivinen, siis ennemmin tietyllä vaan myönteinen kuin kielteinen tunne, että siinä on kuitenkin tarkoituksena parantaa sitä suhdetta, eikä päättää se suhdetta. Että kaikki, jotka ovat olleet parisuhteessa, niin varmaan tietää, että joskus on suuttunut tai joskus on ollut vihainen siitä parisuhteessa. Ja sen tarkoituksena on joku asia väärin, että haluaa parantaa sitä asiaa. Eikä se ole mitenkään, se on hyvin normaalia ja se on usein johtaakin johonkin parannukseen. Jos te vihaatte parisuhteessa, niin sehän on ihan eri asia. Silloin voi sanoa, että sitten se suhde on parempi lopettaa. Mutta suuttumus ja vihaisuus on ihan normaali asia, joka on ajateltava konstruktiivisena tunteena. Ja tällaisia niin kuin voidaan helposti ajatella, että tämähän kuvaa aika lailla niin kuin Putinin ja lännen välisiä suhteita. Ei Putin halua, että suhde Eurooppaa jotenkin loppuisi tai ihan vihaa Eurooppaa, mutta hän haluaa, että suhde olisi jotenkin parempi. Hän kokee, että siinä on jotakin epäoikeudenmukaisuuksia tapahtunut tai jotakin on väärin ja se ei saattaa sitten johtaa tällaisiin tunteisiin. Eli meillä on tavallaan niin tässä taustafreimissä me voidaan odottaa, että se ei olisi mitenkään yllättävää, että Putin olisi vihainen. No minkälaisia käyttäytymistaipumuksia tällainen vihaisuus johtaa? Näitä on tietysti enemmänkin luokiteltu, kun meillä on mitään täydellistä teoriaa, mitkä on niitä. Mutta mä poimin tähän kolme esiin, jotka aika usein jollakin tavalla tuodaan esiin. Yksi on se, että no jonkinlaista tällaista suuttumusta tuottaa jonkinlaista aggressiivista, jonkinlaista niin kuin halua tehdä jollekin toiselle jotakin vahingoittaa toista tai tehdä jotakin kiusaa toista. Sitten on myöskin usein niin, että ollaan vihaisia, niin uhataan. Käyttäydytään sillä tavalla, että uhataan jostakin asiasta, mutta ei me kuitenkaan toteuteta sitä. Me unohdetaan tai antaa sen olla, vaikka suuttumuskin voi olla tästä vähän pitkäaikaisemmin. Ja kolmas on se, että me jankutetaan siitä asiasta senkin jälkeen, kun sillä asialla ei voi enää mitään. Jos te olette joskus tullut myöhään kotiin baarista, niin te tiedätte mitä tarkoittaa. Ei sillä enää voi mitään, ehkä se voi ajatella, että seuraava kerralla toivottavasti usein sitten vielä perästä päin saa kuulla. No niin. Mutta nämä kaikki on niin kuin sellaisia, että nämä voi miettiä, että jos meillä otetaan se, mikä, jos me mennään takaisin siihen Weberiin, jos me mietitään, että minkä takia sitten aina selitetään niin kuin sillä, että ihmiset tavoittelee omaa etua, niin se tulee sieltä herra Weberistä, joka loi tämän hienon taksonomian, mutta sanoi, että jos me vaan voidaan selittää ihmisten käyttäytymistä ja yhteiskunnallisia toimia sen rationaalisen instrumentaalisen logiikan näkökulmasta, niin selitetään sillä. Jos siitä jää jotain jäännöseriä, niin sitten selitetään näillä tunteilla. Mutta ei meillä koskaan oikeastaan jää sitten jäännöseriä, koska me kaikki voidaan jollakin tavalla selittää sitten sillä instrumentaalisen logiikalla. Sen takia meidän täytyy vähän niin kuin kääntää toisinpäin. Mitä jos me käännettäisiin, sieltä aloitetaan täältä tunnepuolesta? Ja millä tavalla sitten eroaa siitä, että jos me ajatellaan, tämä rationaalinen valinta on sellainen, että me voidaan aina selittää jollakin tavalla rationaalista. Mutta että jos me ajatellaan, että miten se on niin kuin jossakin perus, mikä tulee ensimmäisenä mieleen, niin eroaa siitä, mikä olisi rationaalista ja mikä ei olisi tällä instrumentaalisesti oman edun tavoittamisen kannalta ja saavuttamisen kannalta rationaalista, niin ei ole järkeä olla toimia aggressiivisesti tai tuottaa kiusaa toiselle, varsinkaan silloin, kun itselle tulee enemmän sitä haittaa. Et ihmisten näkee, kun ne on suhteellut, niin hirveän paljon vaivaa tehdäkseen toiselle jotakin pientä kiusaa, eikä se nyt ole hirveän rationaalista. Toinen on se, että uhkaillaan, mutta ei panna toimeen. Ja kansalaispolitiikassa on paljon sanottu, että se nyt on viimeinen asia, mitä pitäisi tehdä. Että jos uhkailla ei panna sitä uhkaa toimeen, niin silloin kaikki tällainen uskottavuus menee. Ja niin kuin muuallakin, saattaa olla jossakin niin työmarkkinapolitiikasta, että jos uhkailla ei kuitenkaan tehdä jotain, niin seuraava kerran uhkaillaan, niin kukaan ei usko sitä. Eikä ole silloin järkevää, että silloin pitää miettiä tarkkaan, että milloin uhkailla. Ja sama on tämä on minuutissa. Sitten tämä jankuttaminen on sitten myös sitä, että eihän siinä ole järkeä jankuttaa, että se ei enää niin kuin johda mihinkään eikä tuo enää mitään uusia. Tai niin kuin se asia on jo tavallaan se, niin mistä puhutaan, niin se on jo niin kuin tapahtunut ja sitä ei saa enää käännettyä uudestaan. Niin sitten tämä on tämä viimeinen esitys. Miten tästä liittyy Venäjän ulkopolitiikkaan, niin ennen kaikkea jos tämä suhteet lännen kanssa, niin me nähdään tätä niin kuin näiden asioiden valossa niin tällaista niin kuin tietynlaista niin kuin, tämä tunnekaavan toteutumista, Naton laajentumisesta. Me nähdään sitä, että Venäjä halusi tuottaa erilaista haittaa lännelle Naton laajentumisen suhteen, tehdä vaikka
käydä sotaharjoituksia suunnata ydinaseitaan tai vastaavia. Myöskin vaikka niin kuin siitä ei olisi varsinaisesti Venäjällä mitään erityistä suurempaa hyötyä, myöskin nähdään tätä uhkailuja erilaisista asioista, palataan sitten normaaliin yhteistyöhön. Ja me nähdään myöskin sitä asiasta jankuttamista hyvin pitkällä ajalla. Sama koskee Kosovo-sotaa, jossa niin tämä uhkailu ja tietynlainen haitantekohan johti niin kuin tavallaan Venäjällä aika noloon tilanteeseen. Ne lähetti ne Pristinan lentokentälle oman osaston, jota ne ei kuitenkaan pystynyt huoltaa ja sinne ihan yksin. Mutta sain tarve tehdä ja osoittaa jotakin. Se menisi tähän kuvioon aika hyvin. Georgian sotaan, mä otin sen kysymysmerkillä, että se kuitenkin tulee ehkä kysymys tai miettää, miten se liittyy. Niin siinä on jo vähän se, että se ehkä meni jo vähän sinne, niin kuin, ei pelkästään tähän vihaisuuden, vaan vähän sinne vihan puolelle, että ajattelin Saakasvillistä, että olisi parempi, että sitä Saakasvillia ei olisi olemassakaan. Ja silloin niin kuin helposti ei ole pelkästään tällaista niin kuin, sotilaallista voiman näyttöä, vaan sitten tulee myöskin sitä voiman käyttöä. Mutta tietysti oli tarkkaan mietitty, tai mitenkään vastakkainen sille strategiselle laskemalle, että kannattaako siihen sotaan ryhtyä, mitä siitä seuraa. Totta kai Venäjä oli niin varmistunut sen, että tämä on rajoitettu konflikti, mihin lähdetään ja se voitetaan. Mutta sitten tämä pronssisoturikiista, mikä on ehkä tuttu Viron suhteessa 2007 se oli, keväällä, jossa virolaiset siirsi sen venäläisen sotilaan toisen maailmansodan muistomerkki patsaan pois sieltä keskustasta sinne vähän syrjimmässä hautausmaalle. Ja siihen liittyy sekä tätä uhkauksia, tietyn tyyppistä häirintää, vihaiset joukot oli, jotka sitten häiritsi Viron suurlähettilästä. Ja tämähän kääntyi ikään kuin Venäjälle vastakkaiseksi, että tehtiin, niin kuin mentiin oikeastaan liian pitkälle siinä kiusan tuottamisessa, jolloin sitten yleinen mielipide lännessä kääntyi enemmänkin Venäjää vastaan, kun aluksi oli vielä vähän sellainen, että olkaan tuo Vironkaan toimenpiteet nyt niin järkeviä. Ja sitten tätä jankuttamista myös, että viety YK haastia monen suhteen niin kuin sitä, että nyt on fasistisia valtioita ja ei saa toimia näin. Ja vaikka ikään kuin se tuskin Venäjä uskoi, että se muistomerkki sinänsä enää siirryttäisiin takaisin. Ja eikä näitä keissejäkään nyt niin sen monta. Sen kun sillä on Kristian Palusalun vartalo ja tuota venäläisen miehen naa. Näin on. Mutta tämä oli nyt se viimeinen kallo. Joo. Kiitos kiinnostavasta näkökulmasta. Mulla tulee heti mieleen kysymys, että mitä siellä tätä ulkopolitiikkaa tehdään? Että onko se sitten yhden miehen tunne vai meneekö ne sitten kollektiivisesti siihen tunteeseen? Siellä on iso koneisto, joka sitä etenee. Tässä oli vain, tämä oli niin kuin Putinin kautta. Joo, siis mehän ei tarkalleen tiedetä, siinähän me ollaan nyt takaisin siihen kremlologiasta, me ei täsmälleen tiedetä, miten sitä niin tehdään, mutta aina silloin, kun on yksi vahva henkilö, ja on tietysti kiusaus lukea enemmän näistä tunneasioista siihen päätöksentekoon, ja että sillä on enemmän merkitystä. Että kyllä siinä Weber taas, jos palataan Weberiin, niin Weberhän loitan byrokraatin ajatuksia siitä, että meillä on niin kuin nämä tietyt instituutit, jotka toimii, on juuri sellaisia, jotka yrittää neutralisoida niitä tunteita, että on tietyt säännöt, joiden mukaan niitä päätöksiä tehdään, jolloin ihan tällainen impulsiivisen päätöksenteon vaikutus vähenisi, että se on se niin klassinen byrokratian ajatus. Mutta toisaalta niin kun mehän ollaan nimenomaan kollektiivisia tunneihmisiä tyypillisesti, että me halutaan iloita yhdessä, me halutaan surra yhdessä, me halutaan niin kun jakaa, ja kun me ollaan joukossa, joka on esimerkiksi aggressiivinen, niin kyllä ne tunteet siirtyy sitten paljon helpommin kuin jos olisi yksin, mutta tämä menee molemmilla tasolla. Vahvistaa ne toisten tunteet sitä omaa tunne ajattelua. Kysymyksiä? Kommentteja? Yksi kysymys. Tämä tuomiopäivä kello Doomsday Clock 5.12. Mikä ne väittävät, että ydinsota tulee ja se on yhteiskunnan loppuun. Samanaikaisesti vaaditaan, että ydinjätteitä säilytetään turvallisesti 100 000 vuotta. Kumpi näistä nyt sitten on tärkeää? Siinä on siis kolme, tämä ydinasesota, mikä on yksi vaihtaa ydinaseet ylipäätään, sitä ydinteknologia laajemmin. Ne muodostaa mukana sitten tämä ekologinen skenaario, jota he nostavat esiin. Ja hän nostaa tämän tietysti niin kuin
esiin sillä tavalla, että ei väitä, että näin tulee. Nehän voi viedä sitä kelloa taaksepäin. Se on vaan niin kuin viittaus siihen, että herätkää, nyt pitää ryhtyä toimia. Ja sillä, siinä mielessä niin ehkä se olennaisempi on ajatus siitä, että heidän arvionsa mukaan niin me ollaan nyt, tilanne on tavallaan yhtä kriittinen kuin oli 25 vuotta sitten, vaikka ne, jotka on elänyt sen hetken, niin muistaa kuinka paljon, niin kuin, miten se oli Eppu Normaalin laulussa sanotaan, että seistään tässä ydinsotaa pelkäämässä. Että nyt sitä ei ehkä sillä tavalla. Miksi Venäjä on tullut pasitilta Syyrian tämän sodan käynnin, sisäisen sodan käynnin? No, siihenkään ei Putin on antanut siihen kaiken maailman selityksiä itse, jotka on hyviä tai huonoja, ja tietysti niin, että virallinen selitys on se, että halutaan, että molemmat osapuolet tasapuolisesti vaaditaan, eikä niin, että vaan hallitusta vaaditaan, että he lopettaisiin voimankäytön. Mutta mulla on, tämä on niin kuin ihan tällaista arvailua, mutta jotenkin mulla on sellainen kiusaus ajatella niin, että siinä ei ole mitään, jos verrataan Libyaa varsinkin, tähän se on syntynyt, että miksi nämä hyväksyisivät Libyaa, niin siinä ei ole mitään sellaista, että venäläisestä näkökulmasta Libya olisi vähemmän tärkeä kumppani heille kuin Syyria, vaan yksinkertaisesti menty niin päin, että ensin haluttiin tehdä yhteistyötä ja sitten huomattiin, että se menikin vähän liian pitkälle, että he ei tarkoittanut, että kun oltiin mukana siinä päätösvallassa, mutta nyt ne vetää niin kuin jarrut kiinni, että nyt ei ainakaan se Syyriaan anneta mitään päätösvallassa. Eli jos olisi ollut YK sen toisin päin, ensin Syyria, niin mä uskon, että Venäjä olisi saattanut silloin sanoa, että hei, ollaan mukana ja tehdään taas Lännen kanssa yhteistyötä, ja sitten jos siellä olisi tehty joku sota-interventio, niin olisi Libyan kohdalla sanonut, että eipäs tehdäkään, että nyt taas halutaan muistuttaa, että te ette ole tarpeeksi kuunnelleet meitä. Joo, tosiaan. Eli jos me todellaan, että ongit ja emotio ja yritettyissä toisistaan, että tunteet johtavat hyvinkin päätöksiin, ei aina hyvin, mutta voi olla osa, niin tästä tulee se kuva, että silloin kun tunne on ollut hallitsevana osana Putinin tai kollektiivisen Putinin päätöksellä, se on aiheuttanut vähän hassuihin ja huonoihin tuloksiin tässä. Jos on säätävä enemmän instrumentaalisen järjen kannalta, niin jollekin yleisölle noissa, ensimmäisenä yleisölle noissa niin toiminut paremmin, mutta onko se, että se tunne päätöksenteko toimii paremmin kotimaisen yleisölle sitten, että eri yleisölle se näyttää järkevämmältä kuin toiselle yleisölle toiminta tämä suuttumuksen vallassa tai miten sen sanoisi. Se on todennäköisesti näin, tosin tämä on niin kuin yksi tapa justiin, jos sanotaan, että on edustaa tätä vanhaa paradigmaa, että me kaikki selitetään ensisijaisesti sillä, että mitä hyötyä siitä on. No mitä hyötyä sitä on Putin tai Venäjällä? Jos me ei voida sanoa, että siitä oli hyötyä ryhtyä tähän kampanjointiin Viroa vastaan ennen kaikkea diplomaattisen koskemuuden rikkomiseen tai tähän cybersodankäyntiin, niin seuraava selitys on se, että ahaa, no se ei ollut hyötyä, mutta sillä oli hyötyä varmaan sen takia, että hän saa vahvistettua omaa asemansa kotimaassa ja siirretään sitten siihen se, niin kuin, missä se hyötyy. No sitten jos sitäkin tutkii tarkemmin, niin ei sekään oikein selvää, että kun Putin hän oli valtansa kukkula, eli miksi jotenkin erityisesti juuri silloin pitäisi tehdä tällaisia toimia voidaksi, että siinä joudutaan aina sitten kysymään lisäkysymyksiä eikä ehkä päädytä siihen oikeaan, mutta se varmasti on näin, että ensinnäkin, että meidän on turha ajatella, että poliisit päätöksistä oli siirrollaan tunteista, mutta että se suuri yleisö, äänestäjät olisivat jotenkin tunteenvallassa ja hyvä poliitikko ei saisi jakaa sitä tunnemaailmaa niiden äänestäjien kanssa. Pikemminkin hän nimenomaan hyvät poliitikot osaa lukea ja osaa myöskin toimia, niin kuin ne toimii sillä tavalla intuitiivisesti samalla akselilla, samalla niin kuin tällaisen tunnerekisterin vallassa kuin ne suuri joukko äänestäjistä. Mutta ne ei osaa sitten lukea ikään kuin sitä, miltä se näyttää ulospäin. Se on sillä tavalla juuri varmasti näin, että se johtuu siitä. Nämä esimerkit on tosiaan sellaisia, että näissä on tulee niin kuin, ei se paras mahdollinen lopputulos voisi olla toisiaan. Mitä mieltä olet sellaista länsitystä niin, että on hyödyksi tutkia venäläistä klassista kirjallisuutta, kirjallisuushistoriaa, jotta ymmärtää nykyjohdonkin toimintaa? Minä olen sitä mieltä, että siitä on arvaamaton apu ja näin tulee menetellä, koska venäläinen on säilynyt samanlaisena yhteiskuntajärjestelmänä esimerkiksi. Kyllä ne on lukenut, se voi verrata siihen, että onko hyötyä lukea tuntematon sotilas ymmärtääkseen suomalaisen politiikan päätöksentekijä. Kyllä se niin kuin on siellä taustamaailmassa niin voimakkaasti läsnä. Tosi meillä on niin suomalais-Venäjän tutkimus kaksi koulukuntaa, molemmat on edustanut tässä huippuyksikössä. Toiset on sitä koulukuntaa, että on pitänyt lukea kaikki Dostojevskin niin Väyrynen vähintään viikon sisään ja muutkin
klassiset kirjaus ja tota, sitä on pitänyt palella Siperian pakkaisessa ja juoda vodkaa, niin tota, sitten on vasta oikein Venäjän tutkija. Ja toista ajattelee, että kyllä sitä voi niin kuin tällä tavalla ihan kuin länsimaistenkin teorioiden ja tällaisen tiedon valissa yrittää selvittää, saada jotakin insightia siihen venäläisten toimintaan, eikä vaan ikään kuin kokemalla se venäläinen tuska sisältöpä. Tutkiko venäläiset itse tätä asiaa? Kyllä tutki. Joo, meillä on kumppaneena, jos te puhunut, kysymys on näistä tunteista, niin on kyllä. Tosi, se on ehkä enemmän tässä sisäpolitiikkapuolella kuin tässä ulkopolitiikkapuolella. Mutta oli vielä yksi pikku asia tähän, että milloin siitä on hyötyä. Niin meillä on klassinen esimerkki, mikä varmaan jossakin bisnesoppaassa monen kertaa sanottu, että neuvotteluissa niin älä koskaan paljasta tunteita, paitsi silloin kun niin kuin haluat käyttää niitä hyväksi, niin kuin tiedät, että sä näyttelet niin. Että mä en tiedä, onko kuinka moni nähnyt Margaret Thatcher elokuva, mä en sitä itse nähnyt, mä en tiedä, onko sitä kohtausta siinä, mutta tämä on tämä klassinen kohtaus, missä Thatcher, tai siis historiassa tietää, milloin hän takoo käsin valtaan pöytään, I want my money back. Ja hänhän sai, eli hän sai ne budjettiehdot tytteille, että se ainakin toimii sulle. Vaikka Sanna ja sitten teet. Täkseni onnistumisesta voidaan tietenkin olla muutoin monta mieltä, mutta mun kysymys oikeastaan se, että miten paljon te teette esimerkiksi tässä huippuyksikössä yhteistyötä venäläisten politiikan tutkijoiden tai muun alan tutkijoiden kanssa yleisesti? No meillä on yksi hyvä tapa sanoa se, että meillä on 5 klusteria tai ryhmää siitä, josta 2 on Tampereellista, 2 on 1 on Vietnamista. Eli yhtä vetää venäläinen. Tosi siinäkin tutkijat tietysti tulee. Jokaisessa ryhmässä jollakin tavalla on venäläisiä, jos ei siis vielä ainakaan palkattuna, mutta kuitenkin niin kuin on verkot vedessä ja osallistuu. Kyllä tähän, ja sen takia, että oikeastaan koko idea, että me ollaan, että Venäjän tutkimus Suomi on, vaikka meillä on niin kuin kaikenlaista kuplaa siitä, kuinka paljon me oikeasti ymmärretään ostaa Venäjän. Kyllä me ollaan siinä mielessä hyvässä, niin kuin, ei pelkästään geopoliittisessa, vaan myöskin tällaisessa niin kuin tiedepoliittisessa kulttuurisessa asemassa. Me ollaan lähellä Venäjää, me katsotaan sitä ulkoa päin, mutta kuitenkin jostain sisältä päin me pystytään niin kuin kutomaan näitä verkkoja niin kuin tällaisen läntisen Venäjän tutkimuksen, että sitten Venäjä sieltä päin tulee helpommin kuin muualla. Vielä viimeinen kysymys kommentteja. Joo, mikä sakkipeli mielessäni, niin mikä siirto tämä nyt sitten on, että Venäjä on valmis ottamaan NATO-tukipuolen alueelle, joka oli tässä eilisissä lehdessä tietona? No, se on mulle uutta nyt on mennyt. Mutta että tätä peliä nimenomaan pelataan sen takia, että se on vähän liittyy tähän siihen ylipäätään ajatukseen, että ei sitä suhdetta länteen haluta poikki, eli sitten tehdään myönnytyksiä ja osoitetaan, mutta sitten ollaan vihaisia, kun asiat ei meikään, niin että siinä tehdään, mennään molempiin suuntiin. Sellaistahan se on ollut oikeastaan niin vuoristorataan, mutta vuoristorataan myös siinä mielessä, että jos verrataan 90-lukuun, niin ne niin kun, nehän tulee ne töyssyt aina vähän pienemmiksi, kun mennään vuoristorataan loppukohtaan. Onko tämä nyt sakkipeliä sitten tämä näin? Se voi olla sitäkin, tai sitten se on sitä tarvetta, että me kuitenkin halutaan tehdä yhteistyötä, että se sellainen ajatus siitä, että ei eristäytytä, niin se on kuitenkin ihan yhtä vahva tässä venäläisessä mentaliteetissä kuin se, että me ollaan suurvalta. Hyvä. Kiitos. Tämä on hyvä. Mulla on työpaikalta kadonnut mun jostakin edellisestä kun tilaisuudesta reservisöiden muki joku ottanut sen parempaa Me olemme saaneet kuulla Martti Roosin musisointia, mutta nyt lava on sinun puheenvuorolla. Mutta tähän vaikuttaa. Mulla ei ole minkäänlaista tämmöistä PowerPointa tai muuta. Mä ajattelin jopa, niin kun mä soitan kiistuvaltaan, niin ehkä mä voin puhua kiistuvaltaan, sopiiko semmonen? Sopii. Ja nyt on valkua aika paikalla. Mun mielestä oli aika, siis mulla oli jonkinlaisia ajatuksia, mistä mä tulen puhumaan, mutta mun mielestä oli nyt sen verran kiinnostava aihe tämä Putin, että voisi ehkä jonkun verran jatkaa siitä. Mä olen kuitenkin tässä niin kuin viimeisen vuoden aikana ollut yli kuukauden Venäjällä ja menen taas kuukauden päästä seuraavaksi Pietariin viikoksi, että mullakin jotain kokemusta on. Tuo oli hyvin mielenkiintoinen tämä esitelmä ja myöskin mielenkiintoista nähdä niin kuin suomalaisten
reaktioita tähän, että suomalaiset ei kauhean hanakasti nyt reagoi tällä hetkellä siihen, että mitä Venäjällä tapahtuu, eikä hirveästi. Suomessa on sellainen tietynlainen, ehkä vähän sellainen välivaihe siinä, että oli pitkä suomettumisen aika, joka jatkui mun mielestä jonnekin 90-luvun alkuun asti, jossa suomalaiset kollektiivisesti opetettiin semmoiseen niin kuin tietynlaiseen valheeseen, että meitä opetettiin semmoisen niin kuin käsityksen, että Neuvostoliitto on hyvä. Ja neuvostovastaisuushan oli suorastaan rikos Suomessa, että sitten täytyy muistaa, että siitä ei ole kauhean kauan aikaa. Ja jollain tavalla, kun me on kerran opittu semmoinen niin kuin valheellinen Venäjä-kuva, tai meille on niin kuin opetettu se niin kuin väkisin, niin meidän on ehkä nyt tällä hetkellä ehkä vaikea muodostaa semmoista selkeää käsitystä, koska se tuntuu semmoiselta vastenmieliseltä ajatukseltakin, niin kuin, että meillä olisi nyt joku käsitys tästä naapurimaasta. Mutta tämä on mielestäni hyvin tärkeä pointti tämä tunneasia, että Putin, esimerkiksi tämä Eesti-vihan takanahan on se, että Putinin isä on tappanut eestiläinen silloin, se oli sodan aikana, ja oliko se niin, että hän oli joku laskuvarjo jääkäri tai tämmöinen, ja sitten se ihminen, joka hänet faktisesti tappoi, oli eestiläinen, ja hän ei ole kai koskaan antanut sitä anteeksi, että tästä pitkävihaisuudesta. Mulla sattui olemaan yksi ystävä, venäläinen, oikein hyvä ystävä, joka on siis Putinin hyvin, voi sanoa niin kuin yksi Putinin läheisimmistä ystävistä myöskin, että mulla on aika paljon niin kuin suoraa tietoa myös Putinista. Ja tietysti ne tiedot on, meillä kaikillahan on tietynlaisia käsityksiä aina, että minkä tyyppisiä erilaiset ihmiset on, mutta että kyllä mä uskon, että varmasti näissä tämmöisissä suurissa kuvioissa niin tämmöiset isot tunteet ja tämmöiset oikeastaan helposti semmoiset käsittelemättömät emotionaaliset asiat niin hallitsee jo iso osa näistä asioista. Ja näissä maailmanpolitiikan kuvioissa on hyvin paljon semmoisista niin kuin henkilökohtaisista asioista, että toinen tykkää toisesta. Että esimerkiksi Condoleezza Rice oli Putinin ja venäläisten kanssa hyvin huonoissa väleissä, joka johti siihen, että tietyllä tavalla USA ja Venäjän suhteet oli aika jäätyneet. Sen sijaan Bush oli suhteellisen hyvissä väleissä Putinin kanssa. Ja nyt kun on tämä uusi hallinto ollut, niin taas Medvedev ja Obama on tullut taas niin kuin aika hyvin toimeen. Että tällä lailla sellaiset rationaaliset asiat, niin ne on yksi asia, mutta tällaisena muusikkona ymmärtää sen, että nämä tunteet on kuitenkin sen verran vahva osa-alue ihmisessä, että ne on paljon, niin kuin nyt tässä suomalaisten esimerkiksi tässä Venäjän asiassa, niin eihän tämä ole nyt järkeen käyvä tämä meidän niin kuin tietynlainen niin kuin passiivisuus nykyään siinä, miten ajatellaan niistä asioista tai miten tavalliset ihmiset ottaa kantaa näihin asioihin. Se on täysin niin kuin, se on tämmöinen niin kuin tunteisiin perustuva ja emotionaalisesti latautunut. Et silloin kun oli neuvostoaika ja meitä oli opetettu kollektiivisesti rakastamaan neuvostokansalaisiin, niin kuitenkin kun tutkittiin sitä, että keihin ulkomaalaisiin suomalaiset suhtautuivat kaikkein myönteisimmin, niin siinähän oli neuvostoliittolaiset, oli suurin piirtein ykkönen, että suomalaiset oikeasti silloin 80-luvulla piti neuvostoliittolaisia kaikkein miellyttävimpinä ulkomaalaisina ihmisinä maailmassa. Meitä oli opetettu siihen. No nyt kun se sama tutkimus on tehty niin kuin Venäjän kanssa, kun ajattelee, että nehän nyt lähinnä erottuu edukseen tuolla Helsingin katukuvassa, kun sieltä tulee jotain venäläisiä maastoauton kanssa tuohon Stockmannin eteen ja rouva astelee sieltä Gucceissa ja Pradoissa ja muissa verrattuna siihen neuvostoporukkaan, jota sieltä semmoista hämmöistä neuvostoporukkaa sieltä Tolstoin junasta tulevan muotkassien kanssa. Niin nyt sitten, kun tehdään tämä sama tutkimus tänä päivänä, niin suomalaiset suhtautuu erittäin negatiivisesti venäläisiin. Se siinä niin kuin listassa, siellä on niin kuin kärjessä on jotkut ehkä norjalaiset tai jotkut nämmöiset, on voi olla siellä ehkä jotkut grönlantilaiset. Mutta sitten siellä ihan niin kuin pahnan pohjimaisena, niin kun siellä ihan niin kuin listan loppupäässä tulee venäläiset, suomalaiset suhtautuu venäläisiin erittäin negatiivisesti. Et eihän tässä ole niin kuin myöskään mitään, me pidetään itseämme tämmöisiä mahdottoman rationaalisina. Niin kuin mehän ollaan nyt tämmöisiä kylmäverisiä skandinaaveja pohjoismaisia, niin me vain ajatellaan järjellä. Kyllä me mennään ihan samalla lailla, ja se on mun mielestä selittää oikeastaan näitä asioita
aika hyvin tämä tämmöinen, että ikään kuin se sävellaji, missä joku asia tapahtuu, niin se ikään kuin ei ole loppujen meistä riippuvainen, meistä yksilöistä, että joku muu sen valitsee sen sävellajin meille, että missä niitä asioita niin kuin käsitellään, ja sitten meillä on tietysti omia pieniä eroja, me tässäkin huoneessa jokaisella on niin kuin oma se käsitys, mutta että kun Tuomas sanoi tässä siitä, että kuitenkin tässä tämmöinen tietynlainen tämmöinen kollektiivinen ikään kuin ihmisiä yhdistävä lähtökohta on usein asioille, niin näinhän se on. Ja samalla tuollaisessa konserttitilanteessakin, niin eihän sitä voi välttyä aistimasta sitä semmoista. Sitähän varten me kaikki niin kuin muusikat sanotaan esiinnytä. Sitä varten ei me mitään muuta varten niin kuin olla olemassa. Että ikään kuin sitä semmoista jonkinlaista kollektiivista yhteenkuuluvaisuuden tunnetta niin kuin ikään kuin voimistamasta. Ja sitä, niin kuin, että sehän on ihan erilainen asia niin kuin yksinään jossain soittaa selloa tai jotain tämmöistä. Mutta sitten kun siihen tulee se yleisö ja tulee se semmoinen niin kuin suurempi kokemus siinä, kun me jaetaan niitä asioita, niin siinä niin kuin kaikki osallistuu siihen, joka ainut ihminen, joka on siellä osallistuu. Et Platonhan sitä aikoinaan vertaa siihen, että se on semmoinen niin kuin magneettikenttä, että se lähtee siitä lavalta ja sitten niin kuin jokainen ihminen siinä niin kuin vie sitä niin kuin magneettisuutta niin kuin eteenpäin. Ja näin se varmaan on. Ja tämmöisiä asioitahan ei niin kuin tutkijat pysty varmasti niin kuin selittämään, että ne on semmoisia asioita, jotka ainakaan nykyään ei pysty niin kuin mittaamaan. Mutta myöskin on niin kuin mielenkiintoista, että soittajien välillä myös voi syntyä tämmöistä. Et sanotaan, että jos jossain niin kuin konsertissa soittajat on niin kuin keskenään ollut semmoisessa hyvin voimakkaassa niin kuin, vuorovaikutuskentässä, niin sen konsertin päättyessä, ja kun soitetaan sanotaan joku ylimääräinen numero, jonkun pitkän konsertin lopuksi, niin se on semmoinen täydellinen suprajohtavuus voi olla niiden soittojen välissä. Niin ei tarvitse niin alkaa olla visuaalisessa kontaktissa keskenään, niin pystyy niin sekunnin biljoonasosassa reagoimaan niin asioihin. Et se on ihan mystinen se tunne. Et jokainen muusikko, joka on niin kuin esiintynyt tämmöisessä tilanteessa, tietää sen kokemuksen. Ja se on aika huima. Ja sitten se ikään kuin se tietoisuuden taso siinä tilanteessa on semmoinen, että on niin kuin täydellinen rauha, mutta sitten semmoinen täydellinen niin kuin valveuden ja valppauden aste niin kuin yhtä aikaa. Ja nämä on niin kyllä mielenkiintoisia kysymyksiä. Mä luulen, että siinä voi mennä vielä niin kuin muutama vuosisata tai vuosikymmenen, ennen kuin tämmöisiä asioita niin kuin tiede pystyy sillä lailla mittaamaan. Ehkä jossain vaiheessa tuleekin semmoisia ulottuvaisuuksia, niin kuin, joita voidaan mitata, tämmöisiä niin kuin ihmisten välisiä kommunikaatioita. Onhan se selvää, että niin kuin muusikko aistii tämmöisiä asioita ehkä konkreettisemmin kuin joku toinen ihminen, tai joutuu aistimaan, tai joutuu olemaan tekemisissä semmoisten asioiden kanssa. Mutta kyllähän aina kun kaksi ihmistä kohtaa, niin siinä on joku semmoinen sanaton tai joku semmoinen kommunikaatio. Kyllähän se selvä on. Mä oon Putinin tavannut myöskin nyt kesäkuussa, ja en mä nyt sanoisi, että hän on niin kuin ehkä tämmöisen niin kuin perusihminen. Hän on hyvin sellainen tavallinen ja yksinkertainen, vähän ujo. Mun isä oli aikoinaan Turun yliopiston rehtori ja tapasi Putin, oli hänen vieraana silloin 80-luvulla. Hän oli silloin Sapsakin avustaja. Ja muutenkin turkulaiset tuntee hyvin Putinin. Putinhan oli Turussa jonkun aikaa oikein tehtävissä siellä konsulaatissa. Ja hän on hyvin sellainen yksinkertainen, tosiaan niin kuin sillä lailla sellainen aika koruton kaveri, hiljainen, ei mikään kovin kova puhumaan. Hänestä on muuten loistava anekdootti. Mä tiedän, täällä on varmaan aika moni ihminen, joka ei tiedä sitä, mutta aikoinaan Turussa, kun Putinkin oli siellä konsulaatissa töissä, niin järjestettiin, Putinhan on kova jalkapallofani, niin järjestettiin semmoinen jalkapallomatsi, jossa on niin kuin lehdistö vastaan diplomaattikunta tai joku tämän tyyppinen kuvio kuitenkin. Mutta lehdistön joukkueessa pelasi arkkipiispa John Wikström. Ja vastapuolella diplomaattikunnassa tietysti pelasi Vladimir Putin, joka oli siis tämä Sochin, mikä jalkapallo MM-kisa, sehän on hänen niin kuin yksityinen projekti ja hänelle todella tärkeä. Tässä matsissa niin nämä kaksi melkein tämmöistä innokkainta pelaajaa, joista oli Putin ja John Wikström. Ja yhdessä vaiheessa matsia, niin John Wikström taklasi Putinin niin pahasti,
että se jouduttiin viemään sairaalaan. Tämä on totta, mä voin mannan tänne, tämä on kaikki totta. Tämä kertoo ehkä sitten kuitenkin Putinin luonteesta jotain sellaista, että suomalainen arkkipiispakin voi hoidella hänet, että eihän ehkä sitten kuitenkaan niin paha, läpeensä paha sellainen tappaja ole. Että tuli vaan niin kuin mieleen, että toi on aika... Eli jos haluaa hauskoja vitsejä kertoa, jotka on kerrankin totta, niin tuossa... Ja onhan hänen muutenkin niin kuin ne letkautukset ollut matkan varrella. Tuomas viittasi tähän yhteen lehdistötilaisuuteen, varmaankin siihen siitä Kaliningradin läpikulkulupa, kun oli silloin aikoinaan siis niin vaikeissa neuvotteluissa, kun Rasmussen oli mun mielestä siinä puheenjohtajana, EU-puheenjohtajana, ja silloin ne oli vääntänyt yön läpi sitä diiliä EU ja Venäjä, että miten sen ratkaistaan, että Kaliningradin asukkaat pääsee niin kuin kulkemaan sinne vapaasti ja muuta. Niin sen oli silloin jossain aamun tämmöisessä nukkumattoman yön jälkeen aamun lehdistötilaisuudessa, niin kun Putin oli tietysti hyvin helpottunut, että tämmöinen diili oli tehty, niin siinähän se oli se yksi toimittaja just, joka kysyi Putinilta tässä tilanteessa, että miten nämä ihmisoikeusasiat Tšetšeniassa, niin Putinhan vastasi siihen. Se on ihan legendaarinen vastaus meinaan. Sehän tosi, siinä oli iso määrä toimittajia. Se sanoi vaan, että selmä nähden niin kuin menetti temperamentin, mutta sanoi mun mielestä kyllä, se oli semmoista aika hirtehistä huumoria. Se sanoi että sille toimittajalle, juu, että kuule, tervetuloa Moskovaan, että minä tiedän siellä aivan loistavan lääkärin, joka leikkaa näiden muslimien esinahkoja ytekeen ympärileikkauksia. Tervetuloa hänen käsittelyyn ja toivon, että hänen veitsensä leikkaa teiltä, ei pelkästään sen esinahan, vaan sen koko kalun pois. Ja niin, että siihen ei koskaan kasva mitään tilalle. Tämä on muuten totta. Tämä on tosi juttu, mutta sitähän ei käännetty. Sitähän ei käännetty näissä virallisissa käännöksissä. Että... No nyt tämä menee mulla ihan viiteen puolelle tämä juttu, mutta mun mielestä usein niin kun tehdään semmoisia stereotypioita, tiedättekö niin kuin ihmisistä, että jollain tavalla leimataan ne niin kuin jonkun tietynlaiseksi, niin kuin, että joku saa semmoisen niin kuin pahiksen maineen, että se on hirveän paha ihminen. Ja sitten joku saa semmoisen sädekehän ympärille, että se nyt on niin ihana joku. Niin kuin, kyllähän tämmöisiäkin on kuin tämmöisiäkin toisenkin suuntaisia. Niin sitten kun sen oikeasti sen ihmisen tapaa tai tietää siitä jotain, niin sitten todellisuus on taru ihmeellisempää. Et tietysti Venäjä, kun mullakin nyt on kokemuksia siitä niin kuin sekä hyviä että huonoja kokemuksia niin kuin viime ajoiltakin, kun mä olen siellä ollut, niin kuitenkin jos vertaa siihen neuvostoaikaan, niin se muutos on niin kuin ihan siis drastisen niin kuin positiivinen. Kuitenkin, että siis jos mä nyt silloin neuvostoaikankin jouduin valitettavasti siellä olemaan monilla konserttikiertueilla silloin, että saikos kilpailupalkinnon jälkeen, mä joudun siellä reissaamaan moni kertoja, se oli ihan yhtä niin kuin HEL-osasto, niin ne matkat siellä Neuvostoliitossa, sehän oli ihan kamala paikka. Niin onhan siellä nykyään, on hirveän sivistynyt, ja siis kuitenkin se, että kun venäläiset matkustaa tällä hetkellä hyvin paljon ulkomailla, niin he on oppinut semmoisia niin länsimaisia tapoja, että esimerkiksi Moskovassa voi kävellä niin kuin kadun yli silleen, että autot väistää. Siis autot jarruttaa, kun tulee jalankulkija. Ne on nähnyt, kun ne on käyty Ranskassa. Tai Suomessa. Ne on käynyt Suomessa, ne on nähnyt, että näin ne autot tekee. Että jollain tavalla silloinhan niin kuin oikeasti neuvostoaikana Moskovassa, siis siellä sai pelätä kuollakseen. Et aina jos siellä tuli auto, niin vaan paino kaasua, jos siellä oli joku jalankulkija. Ja oikeasti siellä kuoli hirveästi ihmisiä autojen alle. Et kyllä se kuitenkin aika positiivinen se muutos on. Ja sitten siellä on kuitenkin tämä ihan nuori sukupolvi. Sanotaan tämmöiset 20-25-vuotiaat, niin ne on hurja
kivoja noi venäläiset, siiniässä, sen ikäiset venäläiset, ja niillä on hurjan länsimaisesti, voi sanoa, että ajatuksia, jokaisella on hyvin omia ajatuksia, myöskin, että sehän on niin kuin ajan kysymys, että milloin siellä niin kuin ne tuulet sillä lailla muuttuu pikkuhiljaa semmoisiksi niin kuin demokraattisemmaksi ja muuta, mutta että sehän ei ole nyt tässä meidän käsissä tänään. Mutta me tuossa eilen, kun me istuttiin tuossa lounaalla, niin tuli vähän tämmöisiä samanlaisia keskusteluaiheita parin ihmisen kanssa, jotka oli tässä huoneessa just tästä tämmöisestä niin kuin kollektiivisesta tuntemuksesta. Ja musta tuntuu, että sitä nykyään ehkä vähän aliarvioidaankin, että kuinka suuri merkitys sillä kuitenkin on, että mitä niin kuin ihmiset on asioista mieltä kollektiivisesti. Että Suomessahan aikoinaan oli hyvin semmoinen selkeä, sanotaan nyt, jos oli jos puhutaan Kekkosen ajasta, niin sehän oli ihan semmoinen niin kuin järkyttävän semmoista konsensushenkistä, kun ajattelee, että poliittisesti oltiin niin kuin melkein kaikki, siis mun perhe kuului siihen vähemmistöön, jotka aina niin kuin meidän perheessä aina kritisoitiin Kekkosta ja sitä tietynlaista ajatusta, mutta se oli kuitenkin tuntunut, että se oli kaikki niin kuin puhassa samaa hiileä. Ja sitten oli kuitenkin tämä kirkko oli semmoinen hyvin vahva yhteinen tekijä, joka jotenkin sitoo ihmiset niin kuin monella tasolla niin kuin yhteen, ja syntyy semmoinen niin kuin tietynlainen niin kuin konsensushenkisyys. Ja sitten ulkomaalaisviraston johtaja oli tämä legendaarinen Eila Känne, joka esti sen takuun varmasti, että ne ei ketään ulkomaalaisia pääse turhaan muuttamaan. Se oli aika semmoista, olihan se semmoista niin kuin toisenlaista. Että nyt on tietysti se, nyt musta tuntuu, että on menty semmoisen suuntaan Suomessa, että ajatellaan, että ei semmoisilla kollektiivisilla asioilla oikeastaan ole niinkään merkitystä, että kuvitellaan jotenkin, että jokainen yksilö meistä niin kuin itse nyt valitsee sen tiensä, tai että me nyt jotakin voidaan niin kuin yksilöiden hyvinkin ajatella tälleen, että eihän meihin vaikuta tämmöiset asiat. Mutta mä uskoisin kuitenkin, että ne vaikuttaa. Ja sitten Suomi on ehkä sillä lailla jonkunlaisessa tämmöisessä vaiheessa, jossa ei olla vielä siirrytty semmoiseen tietynlaiseen, niin kuin, ei olla oikein sinut semmoisen niin kuin moniarvoisuuden tai niin sanotun monikulttuurisuuden kanssa. Sitten oikein tiedetä, miten pitäisi suhtautua niihin asioihin, kun me kuitenkin koetaan, että on hirveän hienoikin asioita tässä suomalaisessa konsensushenkisyydessä. Että tietynlaisia semmoisia, jotka on meidän ihan ylivoimaisia vahvuuksia, kaikkihan me se tiedetään. Mä uskoisin, että ei kukaan varmaan siitä eri mieltä. Että meillä on niinku semmoinen tietty ylpeyskin niistä asioista, mutta sitten meidän on vähän vaikea niinku jotenkin luopua siitä ja sitten siirtyä semmoiseen niinku ikään kuin uuteen vaiheeseen. Ja mä luulen, että ne monella tavalla nämä nyky-Suomenkin tapahtumat jollain tavalla peilautuu tähän niinku ongelmaan. Että meillä ei ole niinku oikeastaan käsitelty näitä asioita. Meillä ei ole käsitelty suomettumisen aikaa, sitähän ei haluta käsitellä. Että esimerkiksi semmoinen joskus niin kuin oli Ylessä ne yritti tehdä semmoisen joku, että suomettumisen aika Ylen kautta niin kuin katsottuna, niin kuin, että Ylessä otettaisiin kaikki ne esimerkit, niin kuin, että miten se oli suomettunut aikoinaan, niin sitähän ei semmoista ohjelmaa voitu tehdä ja se on kokonaan niin kuin käsittelemättä. Ja nyt tässä niin kuin puhutaan tästä monikulttuurisuudesta ja siitä on tullut semmoinen, mutta että samaan aikaan se on jotenkin vähän semmoinen vaikea, sitten niin kuin pitäisi niin kuin ikään kuin kokonaan luopuu siitä, ikään kuin jo monet ihmiset varmaan ajattelee, että nytkö meidän pitäisi kertakaikkiaan luopua siitä, mitä me on luotu semmoinen jokinlainen fiilis tähän maahan ja talvisodan henki ja kaikki tämä, niin se pitäisi nyt heittää romukoppaan. Ja sitten, että mä uskoisin, että joskus joku on sanonut, tai kaikki, varmaan aika moni ihminen on sanonut sillä, että think globally but act locally. Että mä uskon, että jollain tavalla on hirveän, kun tässä puhutaan nyt tämmöisestä niin kuin ihmiskunnan tulevaisuudesta ja haasteista, niin mä luulen että kuitenkin, että tietyllä tavalla auttaa se, ainakin mua auttaa niin kuin hahmottamaan asioita se, että jos mä niin kuin yritän ajatella silleen niin kuin kansainvälisesti ja lukea esimerkiksi tämmöisiä kansainvälisiä sanomalehtiä ja olla tekemisissä ulkomaalaisten ihmisten kanssa paljon ja keskustella, mutta sitten niin kuin keskittää se oma fokuksen niin kuin siinä työssä, mitä pyrkii tekemään ikään kuin niihin paikallisiin asioihin, nyt että esimerkiksi joku asuu Kuhmossa, niin sillähän ne on niin kuin, hyvin tärkeää, niin kuin, että mitä se voi tehdä tässä yhteydessä. Mehän ei voida sille mitään, mitä tapahtuu jossain toisen maapallon oikeasti. Mehän ei voida vaikuttaa siihen oikeastaan paljon ollakaan. Me voidaan vaikuttaa siihen meidän yhteisöön. Ja mun mielestä nimenomaan se yhteisön kautta tai semmoisen niin kuin yhteisöllisyyden, että jokainen ihminen, meistähän ei pysty, yksi ihminen tekee oikeastaan yhtään mitään.
mutta sitten semmoisen kollektiivisuuden kautta. Et mä olen edelleenkin esimerkiksi eilisessä lounaskeskustelussa, kun me käsiteltiin vähän asiat, niin pikkasen eri mieltä vieläkin siitä asiasta, että mun mielestä semmoiset joku mielipidejohtajat kuin joku presidentti tai ennen oli tietysti papisto oli tämmöinen voimakas niin kuin paikallinen mielipidejohtaja tai muuta, että tämmöiset niin kuin tietynlaiset keskeiset poliitikot, oli se sitten Putin tai Tarja Halonen tai tämmöiset, niin ne vaan niin kuin vaikuttaa siihen hirveästi siihen niin kuin klimaattiin, missä me eletään. Ja musta tuntuu, että tämä on semmoinen asia, mikä on varmasti herättää keskustelua ja varmaan löytyy muita mielipiteitä kuin tämä mun oma tästä salista, mutta sitten kun katsotaan nyt Ruotsia, niin puhutaan edelleen niiden kuninkaiden nimillä niistä epookeista, että on Gustaviansk epook ja sitten on niinku Kai Juhan ja sitten on Oskar Jansk ja niin edespäin, miten nyt pitäisi sitten suomeksi kääntää ja niin edespäin. Niin kyllä mä sanoisin, että me on niinku Suomessa eletty nyt tämmöinen Tarja Halonen 12 vuotta ja nyt kun mä sanon tämän yhdistelmän Tarja Halonen 12 vuotta, niin mä en mitään sellaisiin riemunkirjahduksiin kuule täältä salista. Et mä en ota tähän nyt mitään kantaa, mutta vaan se, että me kuitenkin ollaan kaikki siinä samassa veneessä. Loppujen lopuksi soudetaan, joku soutaa sitä venettä, joku siellä istuu siellä takana ohjailee sitä pikkasen. Ja joku ehkä siellä vähän tiirailee sinne eteen, että näkyy siellä jotain kareja. Mutta kyllä me siinä ollaan siinä veneessä ja loppujen lopuksi vaan sellaisella tietynlaisen yhteisfiiliksellä ja yhteisellä niin kuin kokemuksella ja yhteisellä sävelellä, niin me voidaan mennä johonkin positiiviseen suuntaan. Että mun mielestä sellainen ääri-individualismi on niin kuin päin honkia sellainen ajatus, että minä on ne kolme niin kuin tärkeintä sanaa. Mutta ne on nykyään kovassa huudossa, niin kuin varmaan kaikki on huomannut. Että niillä sanoilla on kovasti kaikua. Mutta varmaan täällä on niin kuin ihmisillä ihan niin kuin vastakkaisin näkemyksiä kuin minä. Mulla on ne, olisi ihan kiva kuulla. Onko? Jatkuvat sopivatkin noista tunteista ja niin. Sitä, että aistii sen kentän. Aikoinaan puhuttiin Etykistä eteenpäin ja vielä siinä perestroika-aikanakin niin Helsingin hengestä. Ja toisaalta samaan aikaan Kuhmossa vuodesta 71 alkaen niin on toteutettu Kuhun henkiä. Joo. Onko ne molemmat ollut sitten samaa hengiä? Ei mun mielestä. Niin. Se on ehkä helpompi vastata tähän Kuhmon henkeä, koska mä olen ollut täällä ensimmäisen kertaa vain 73 opiskelijana. Mä olin 12-vuotias sitten. Tulin ensimmäisen kerran opiskelijaksi tänne. Että kyllä mä voisin sanoa, että semmoinen varmasti Kuhmon henki on. Ja siihen varmasti niin kuin liittyy myöskin paitsi se tämä kamarimusiikkifestivaali, myös se tämä paikkakunta ja nämä kainalaiset ihmiset ja tämmöinen joku semmoinen niin kuin juttu, joku semmoinen jäynä, mikä täällä on ihmisillä. Eihän sitä voi sanoa Havukka-Ahon ajattelija kautta joku tämmöinen niin kuin, toisaalta semmoinen hyvä huumori, mutta sitten se toisaalta semmoinen niin kuin, vähän semmoinen niin kuin, just semmoinen niin kuin omakäräinen jäynä. Ja sitä kautta niin kuin tämmöinenkin tapahtuma on niin kuin voinut istahtaa niin kuin just tänne paikkakunnalle. Että tämä ei ole semmoista niin kuin pintakivaa niin kuin sosieteetyyppistä niin kuin tämä ihmisten kanssakäyminen täällä. Vaan tässä on semmoista, niin kuin, mun mielestä jäynä on niin kuin ihan hyvä sana niin kuin kuvailee kainuulaisiin. Kainuulaisiin on jäynä, niin kuin se ruokakin on semmoista, niin kuin, että se on just tämmöisiä jotain ruistaikina sisään veivottuja jäyniä. Niin kuin. Ne ei ole semmoisia niin maailman helpoimpia. Niin kuin. Et siinä on joku semmoinen. Ja sitä kautta niin kuin tämmöinen festivaalikin niin kuin voi tänne istahtaa. Täällä on siinä lisäpuheenvuoro. Tämä päätöksenteko ja kollektiivin päätöksenteko on aika jännä, miten se syntyy tai ei synny. Aikoinaan ydinsota oli erittäin lähellä, tai neuvostoliittolaiset ohjukset oli matkalla laivalla Kuubaan ja Yhdysvaltain laivasto oli saapumassa Kuubaan ja Kennedyn piti tehdä päätöksen.
Ja hänellä oli ongelmana se, että oli suuri joukko asiantuntijoita, jotka istui tiiminä tekemässä päätöksiä. Ja kävi yhtäkkiä ilmi jälkeenpäin, että ne teki esityksiä, jotta huomattaisiin, että juuri minä tein sen esityksen. Ja se on tällainen esitysten eskalaatti, tällainen groupthink. Mun esitys täytyy olla radikaalimpi kuin edellinen, jotta minua huomattaisiin. Ja tämä on yksi probleema ilmeisesti aika usein, varsinkin demokratioissa, ei eduskunnassa, mutta monessa paikassa, juuri tämä minä. Ja tästä syystä on aika tärkeää kyllä katsoa, ketkä ovat mukana tekemässä päätöksiä ja miten päätökset syntyy. Hyvin harva päätös on autonominen, siinä mistä olisi voinut tehdä vaihtoehtoisessa päätös. Useimmat päätökset seuraa edellisestä täysin determinisesti. Ne on näin näitä päätöksiä. Ja silloin tämä vahvan johtajan rooli on aika tärkeä. Tähän voi puhaltaa pelin poikki ja sanoa, että nyt on näin. Ellen ole väärässä. Kyllä. Ja niin kuin päätökset yleensäkin seuraa niin kuin edellisestä. Niin kuin meidänkin niin kuin päätökset seuraa. Niin kuin mehän ollaan olemassa. Kukaan ei voi syyttää meitä, koska meidän vanhemmathan on meidät saanut aikaiseksi. Eli jos me tehdään jotain hölmöä, niin sehän, itse asiassa sehän on se, niin kuin mitä vanhemmat on tehnyt joskus 9 kuukautta ennen kuin me, niin sieltähän se kaikki lähtee. Ja sitten ne vanhempien kokemukset ja isovanhempien kokemukset, ja kaikki nehän elää meissä sisällä. Mehän ollaan kanssa niin kuin joku semmoinen niin kuin ketjuun pää. Eihän me olla niin kuin mitään yksilöitä sillä lailla. Me ollaan niin kuin siinä samassa ketjussa tai meidän kaveripiiri, kaikki tällä lailla. Et näin. Mutta sitten kaiken niinku yläpuolella pitää olla tietysti joku, joka tekee päätökset. Ja näinhän se, niinku jos Putinin vielä palaa, niin tämmöisessä isossa maassa, niin ei se nyt ihan niinku, se on hirveä. Voisi kuvitella, että tällä hetkellä olisi aika ideaali tilanne Venäjällä se, että olisi joku tämän tyyppinen ihminen kuin Putin, joka tekee ne päätökset. Sitten olisi semmoinen niinku oppositio, jota kuunneltaisiin, joka saisi vähän niinku, mutta ei varmaan kukaan niin hirveästi tästä huoneessakaan toivoa, että ne semmoiset vähän epämääräisesti organisoituneet opposition voimat saisi yhtäkkiä sen vallan siellä. Sehän olisi hyvin, niin kuin, saattaisi olla hyvinkin niin kuin vaikeasti ennakoitavissa, mitä siitä seuraa sit sen jälkeen. Että ikään kuin, että sillä lailla Suomessakin kaivetaan tätä vahvaa johtajaa. En mä tiedä, onko kaikki huomannut sen, mutta näistä gallupeista kun puhutaan, niin kaikessahan aina kannatetaan sitä presidentin suuria valtaoikeuksia. Sehän on suomalaisten ylivoimainen. Niin kuin Suomikin kuitenkin moni suomalainen niin kuin salaa toivoo sitä Kekkosta takaisin. Että jollain tavalla näinhän se menee. Ei sitä voi kieltää. Että meillä on tarve tämmöiseen. Ja sitten mä pelkään, että jos me niin kuin henkisesti ajatellaan silleen, että ei ole papistoa, että ei kukaan enää kuuntele pappeja. Ei kukaan nyt oikeasti. Siis se on ihan järkyttävä, miten vähän niin heillä on vaikutusvaltaa tänä päivänä. Ja sitten jos ajatellaan, että ei kuunnella edes niin kuin semmoisia poliittisia, että niin ketä me sitten kuunnellaan. Siellä on sitten se tyhjä, jonne sitten tulee tämmöiset kaikenlaiset televisiosaippuasarjat tai jotkut onnettomat Big Brother-ohjelmat, tai mitkä tahansa semmoinen kuona, jota valuu, siis niitä valuu niin kuin joka ainoasta niin kuin väliin. Se on niin kuin semmoinen niin kuin vesivahinko, joka on niin koko yhteiskunnassa. Siis ne putkiremontit, mitkä tehdään näihin taloyhtiöihin joka paikassa Suomessa, se pitäisi tehdä niin kuin suomalaisen kulttuurin sisällä ne putkiremontit, saada se niin kuin viemäri tiivistetty, että ne valuisi jotenkin niin kuin hornan alimpiin kerroksiin se kaikki kuona, mitä joka paikasta on tarjolla. Sitäkin vasten niin tämmöisiä kuumohenkiä ja muita tarvitaan tässä niin kuin muutamia soittuja ja majakoita, että et se on niinku monen ihmisen niinku idealismin tulosta, että tämmöisiä tisoihtuja on niinku vielä olemassa ja ne on aika hyvissä voimissaan, että muuten ne hukutaan sen kuonan alle. Se on ihan absoluuttisen selvä. Otetaan kaksi viimeistä, meidän täytyy lähteä tuonne konserttiin. Herra takana on, toivotko salaa Kekkosta? Tämä liittyy Venäjään. Tämä kysymys siitä, että kun puhutaan Venäjän demokratiasta lainausmerkeistä. Se, mikä se tilanne todellisuudessa siellä on? Onko niin, että Venäjä eli tsaarin aikaa pitkään, sitten se eli kommunismin aikaa, sitten eli Jeltsinin aikaa 10 vuotta suurin piirtein. Ja nyt sitten tuli Putin, joka havaitsi sen, että meni liian äärimmäisenä tämä demokratia. Päästä viljelti kaikki voivat liikkeen. Pitääkö nyt pistää jarrulla sitten joku 50 vuotta, että voidaan palata länsimaiseen systeemiin?
Tuomas, jota perään vielä. Joo, ihan kommentti, kun tuli mieleen tästä, puhuttiin suomalaisesta Venäjä-kuvasta, niin aika tuore kirjeeksi vaan näin naapurista, missä on just näitä kyselyjen tuloksia. Se on sinne venäläiset ihan pahan pohjan, koska siellä tulee turkkilaiset ja pohjois-afrikkilaiset tulee. Okay. Mutta nämä norjalaiset ja englantilaiset on kyllä siellä ekana. Mutta oikeastaan mikä siinä oli muista mieleenpanoampa oli se, että me puhutaan venäläistä tässä syvä haastattelussa sillä tavalla toistuu ilmiö, että ihmiset sanoo, että suomalaiset on suomalaisten mielestä venäläiset jotenkin uhkaavia, mutta ei mun mielestä, mun ystävän mielestä ne on. Mutta mun mielestä, että tämä toistuu, että meillä on niin kuin tämä kollektiivinen taso erilainen kuin sitten ihan yksilön taso, ja tässä tullaan oikeastaan tähän mielipiteen ja kollektiivista. Tämä on sama kuin orkesterissa, jos ihmiset soittaisi niin kuin vasta omaa stemmaansa tietämään, että soitetaan yhdessä mitään, että se on se yleinen mielipide, että kyllä se musiikki syntyy siitä, että tiedetään, että soitetaan samaa kappaletta, eikö niin? Kyllä, sama sävellajiskin toivotaan. Mutta mä voisin sanoa tähän kyllä, että semmoiset pelot on kyllä ihan turhia, että se menisi sillä 50 vuotta taaksepäin tai muuta. Että siis kyllähän tuolla Venäjällä on aika vapaata, siis kaikki... Venäjä voi päättyä vasta olisi samanlainen demokratia niin kuin länsimaissa. Tarkoitin sitä. Niin, mutta... Tästä hetkestä yhtenä tästä nyt, että kyllä on 50 vuotta Suomessa ja länsimaissa. Niin, mutta nyt jos ajatellaan nyt tätä tilannetta, mikä siellä on nyt, niin kuitenkin internet on vapaa. Venäjällä. Siellä voi kuka tahansa mennä mille tahansa saitille. Ja samoin telkkarista tulee siis jatkuvasti, siis siellä on kaikki CNN ja kaikki kanavat näkyy ja siellähän kritisoidaan Putinia koko aika niin kuin niillä kanavilla. Mutta oma toi TV on hyvin selkeästi valtaa pitäviä hallussa. Sitten mitä tulee tavallisiin ihmisten niin kuin mielipiteisiin, tämmöisten nuorten ja muutenkin omilla aivoilla ajatteleviin, niin ihmiset hyvin vapaasti ilmaisee niitä mielipiteitä. Ne on yleensä hyvin voimakkaasti niin kuin johonkin suuntaan ja kaikki on hyvin niin kuin rohkeita siinä. Sitten taas joku Kiina, jos mä myöskin ollut paljon tässä viime vuosina, niin se on ihan järkyttävä paikka. Siis, se on kamala paikka siellä, mutta kaikki internet, se voi pääse mihinkään sivuille siis siellä internetissä. Sehän on ihan toivotonta se sensuuri siellä. Ja muutenkin siis sehän on ihan järkyttävä, että ihmisoikeudethan on siis sitä luokkaa, että kuka tahansa, jolla ei ole ulkomaalaista passia, voidaan milloin tahansa pistää vankilaa ja se voi istua siellä 15 vuotta ilman mitään syytä. Että siihen niin kuin konttiin, niin kuin, jos verrataan niin mitä tapahtuu jossain Kiinassa, niin Venäjähän on siis niin kuin paratiisi suorastaan. Mutta tietysti edelleenkin siellä on paljon opittavaa ja mä uskon, että kuitenkin Mun yksi suuri lempiharrastus on tämä tulevaisuuden ennustaminen. Se on oikeastaan kaikki mun perheenjäsenet tietää tämän. Tämä on mitä mä harrastan. Niin sellosoitto on ihan sellainen sivupistissä mulla. Ja mä ennustin kyllä tämän Venäjän niin taloudellisen nousun kyllä aika tarkkaan, miten se tulee tapahtumaan. Ja mä olin siinä hyvin eri mieltä semmoistenkin niin ihan suurlähettiläistason ihmisten kanssa. Ja nyt mun valistunut veikkaus kuitenkin kehityksestä on se, että se tulee olla niin voittopuolisesti positiivista. Tuun tietää just tämän Venäjän uuden nuoren sukupolven, tämä Nassi-porukka, tämmöiset hihulit, niin ne on kuitenkin niin pienessä vähemmistössä. Onhan meilläkin näitä kaikenlaisia hihulia ja moottoripyörän jengiä, mitä tahansa. Että kyllä siellä niin kuin ihan kuitenkin, ja ne on käynyt Amerikan huippuyliopistoja monet venäläiset nuoret siellä, että me kohta katsotaan kadehtia sinne luultavasti, jos me pidetään täällä niin kuin omaa pesää puhtaana ja yritetään niin kuin keskittää niin kuin voimamme siihen, että miten me voidaan tehdä asiat paremmin. Yes. Kiitos. Kiitos. Se ei ole niin pitkä, kun tapauksia, että...